Okay. Hai Beeta, tervetuloa vastaanotolle. Miten voit tänään? Hei, kiitos. En voi hyvin. Olen tosi väsynyt ja ahdistus viime viikkona. Ymmärrän. Haluatko kertoa vähän lisää? Joo. Olen juonut alkoholia enemmän kuin ennen. Joo. Aluksi juotava alkoholia viikonloppuna, mutta nyt se on joka viikko. Okei. Miltä se tuntuu juominen sinusta? Okei. Minusta tuntuu, että en voi pystyä lopettamaan alkoholia. Joo. Miksi minä tarvitsen apua? Joo, se kuulostaa raskautta. Oletko yrittänyt lopettaa ennen? Joo, mä oon yrittänyt monta kertaa, mutta tulee ahdistus ja sydänhätä. Sitten mä otan opamoksia ja joku lääke, sitten auttaa minua nukkumaan. Ymmärrän. Yeah. Alkoholia ja lääkkeet yhdessä voivat olla vaarallisia. Joo, minä tiedän. Joo. Kiitos, että kerrot tästä. Et ole yksin. Me voimme auttaa sinua turvallisesti. Haluaisitko saada tukia ja hoitosuunnitelmia? Mä haluan. Se on hyvä. Hyvä. Voimme aloittaa keskusteluhoidolla ja suunnitella turvallisen tavan vähentää alkoholia. Voimme myös katsoa sinulle sopivan tukipalvelun. Okei, kiitos paljon. Hienoa. Olet tehnyt tärkeän päätöksen tänään. Kiitos vastaanotolle. Joo, kiitos sulle. Kiitos.